Mitä tehtäis? En mä tiedä. Mentäisikö vaikka tonne metsään? Joo, vaikka mä en ehkä sais mennä sinne metsään, kun se on vaarallinen metsä. Niin. Mua pelottaa ihan sairaasti se metsä, mutta mennään kuitenkin. Mä haluan nähdä, että me ei ole mitään pelkureita. Niin, me ollaan kyllä tosi rohkeita. Niistä varmaan tulee tosi julkkiksia. Niin tulee, mennään. Tuuks sä jo? Joo. Tää on vähän vaarallista, vaikka meillä tässä on jos lupaa tänne metsään mennä. Niin, mutta ei se varmaan nyt niin paljon haittaa ihmisiä. Tai niin kuin meidän äitejämme. En osaa puhua. No, kuitenkin. Mä haluaisin pelotella jotain. Miksi ihmeessä? Siksi. Se on kivaa! Niin kiva, se on niin kiva, niin kiva. Okei. Ainakaan musta se ei oo niin kivaa pelotella tässä. Miksi? Koska ne pelottelee sitten meitä. Ai, no. Otetaan päiväunet, joo. Missä mä oon? Vai ei, apua. Kuka puhuu? Apua. Minä. Et sä puhu mulle. Ja oikeastikaan. Minä vain puhun sinulle. Minä. Apua. Ei, älä. Liisa. Mitä? Lähdetään sisällä äkkiä. No, joo, lähdetään äkkiä.